Tervetuloa sivuille, älä vielä karkaa. Tässä matkassa jopa naapurin Erkki hymyä harkkaa. On Lappia, on kylpylää, on bussissa tunnelmaa. Ja Seppo Juhani saattaa alkaa tanssittaa. Unohda stressityö ja tiskivuori. Täällä jopa makuupussi tuntuu luksustuoli. Joy Travel hyppää kyytiin vaan. Saat ehkä ystävän tai uuden rakon jalkaan. Lappiin, Pärnuun tai Espanjaan. Meillä eksyt, mut hyvällä tavalla vaan. Lappi kutsuu, ei ruuhkaa, ei tungosta. Vain hyttynen, joka kuiskaa, hei, ootko mukana? 6 päivää vaellusta, setit kilometri. Tai hotellissa kahvia ja maisemat filtteri. Yöllä teltassa kuu ja kaverin kuorsaus. Tää on luksusta tai ainakin kokemus arvokas. Joy Travel hyppää kyytiin vaan. Valitse korkkarit tai vaellussukat jalkaan. Luontoa ilman kiirettä saa. Ja aamulla kahvi, jos joku sen keittää vaan. Pärnussa poreet ja lääkäri määrää. Ota vielä yksi hoito ja jälkkäri päälle. Haapsalussa merituuli hiukset sekoittaa, mutta hoito kaiken korjaa. Vivamon teatterissa rukoukset soi. Ja bussissa joku aina väärän paikan vei. Ja yöllä 10 paikassa pyöräilijät saapuu. Yksi tuli ajoissa, toinen vielä sambaa. Seppo Juhanin tanssibiisiin. Ja yhtäkkiä koko piha soi ku Euroviisu biisiin. Joy Travel, älä mieti liikaa. Täällä elämä on vähän kuin ohjelmanumeroa joka viikko. Bussi kulkee, laiva keinuu. Ja joku aina karaokessa liian kovaa reivaa. Joy Travel, se on menoa nyt. Et tiedä mitä tapahtuu, mut tylsää ei oo sen takaan. Soita heti, vielä ehdit mukaan. Tai muuten jäät kotiin, ja se sua kyllä harmittaa. Pakollinen varustus, huumorintaju ja ehkä makuupussi.